niin. No moi! Ja nyt ollaan Mikon... Se on Matias täällä ja Ville, Petteri, Ville, okei. No niin, ja nyt... Ville, Petteri! No niin, ja nyt Mikko tässä kaatuu. Täällä paikka kaatui malatolppaan! Tuohon noin. Hän kattui tuopalta suoraan tuohon kollahtiin. No niin, nyt mä teen se uudestaan. No niin, Okei. kuva siinä. 3 tuntia myöhemmin. No niin, nyt tää menee vähän erilaisena. Odottakaa! Nyt on jännittävää! No niin! Elokuva! No niin! Hui! Hei, näetkö miten hänelle kävi? Hän on kiinalainen! Se on kiinalainen! Näin, kato. Kiinalainen! Kiinalainen poika. Kiinalainen poika lenti valotolppaan. Turpa kiinni nyt! Sä menet vittu siitä! Näytä sinne päin. Vitski, et sä enää ikinä päässyt videoon, ainakaan tuu tänne tekemään mitään vitun videoita. Moi! Ja tämä elokuva on nyt loppu. Moi! Paskiainen!